Ja otetaan tuomarista kommentit myös. Joo, vähän erikoisversio tuosta Frontsen Rodeo. Se on oikein näyttävä. Ja seuraavaksi vuoroon numero 14. Henri Laakkonen, kaikki alhaalla valmista. Henri, ole hyvä. Kameeralle päin, niin esitellään sitten kukaan. Eli ensinnä Johannes Rinne. Johannes, nosta vähän kättä siitä ylöspäin. Siellä on Johannes. Ja toisena tuomarina Mika Murto. Ja sitten Jukka Long. Ja annetaan kaikille tuomarissa oikein kunnon aplodit. Ja pojat sitten kommentoivat tässä mitä jokaisen kilpailijan tai kertovat, mitä kukakin kilpailija tekee noissa suorituksissaan. Niin näin sitten pysytään oikein ja näin, hän on siis Kalle Hilde. Ja näin, hän on siis Yes, we did, and we fed some. Ja. Ja näin, hän on siis Sakutin. Spoltalin hallitseva Suomen mestari ja kiertää tuota maailman kappiakin. Ja näin nähdään sitten Samilta ilmavahyppyä. Tekempää temppaa, tonne 80, eli pyritään 3 kertaa tosta. Vähän yllätys. Ja seuraavaksi sitten vuoroon numerolla 2. Aapo Pikkujämsä. Kaikki valmiin alhaalla. Aapo, ole hyvä. Ja nyt Aapo. Ja näin hän on se kilpailu MM-kisoihin. Joo, mä tiedän. Mutta kuitenkin hyvä kisa ja ennen kaikkea Mikko ja kumppanit on tehnyt hyvää hyppyä. Joo, on ihan hyvä. Ihan hauskaa ollut. Kiitoksia Sami ja otetaan sitten jälleen tuomaristolta vähän kommentteja. Eli Sami laittoi tosi hyvä 900 sen tail grabilla, mutta tällä kertaa pyörittiin tonne etupuolelle vaan.
Kalle Leinonen. Kalle Hildeen. Ole hyvä. Miika Virkki. Ja näin hän on siis Otto Venäläinen. Otto, mietteet kisan jälkeen minkälaista? Aika huonot. Huonosti meni. Näin hän oli siis Otto Venäläinen. Otto Venäläinen, Ja Otto lähti parantamaan, jos oikein muistan, ne edellisen kierroksen pisteitä. Nyt jäi temppu valitettavasti vähän takaa. Ja. Jäljellä Valtteri Paunonen on ylhäällä valmista, samoin kaikki täällä alhaalla, joten Valtteri, ole hyvä. Ja näin hän on siis Valtteri Paunonen.